Meidän perheeseen tuli tällä viikolla koiranpentu. Se on pojan koira. Ja jos mä olisin tiennyt, mihin kaikkeen valmistelujuttuihin se johtaa, niin ehkä mä olisin suostunut tähän jo aikaisemmin. Meidän kämppä ei ole ikinä ollut näin siisti, kun nyt on kaikki johdotkin raivattu olohuoneesta pois, ettei koiranta pure. Poika on leikannut nurmikkoa, että koiran turkkiin ei tule punkkeja. Ja nyt hän askartelee tai rakentaa koiralle vilvoittelupaikaksi koppia. Aika hellyttävää. Töissä alkaa projektit olla maalissa. Enää 3 päivää töitä ennen lomaa. Ja on ollut aikaa vähän opetella jopa uuttakin. Lähdin merenrantaa kävelylle. Ajattelin, että tämä viikko saa olla tämmöistä rentoilua. Espoon rantoja menee tämmöinen rantaraitti. Tämä on useita kilometriä pitkä reitti, mitä voi hölkkäällä tai mennä pyörällä. Täällä on yhdet portaat matkan varrella, mutta siinäkin on semmoinen talutusramppi kyllä. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille. Ja mielenvapaus, ja mielenvapaus. Me katsottiin yhden saksalaisen tubettajan video ja siellä tehtiin tämmöisiä oreotikkareita, lähdettiin kokeilemaan, mutta oli kuulkaa yllättävän vaikea saada näitä halkaistua silleen, ettei menisi toi keksi rikki. Ja sitten täällä on sulamassa suklaata, tää liittyy tähän tikkarin tekoon. Siinä keksin sisälle laitettiin siis tippa sulatettua suklaata, semmoinen suunnilleen teelusikallinen ja tommonen tikku, kokteilitikku. Tikuksi ja katsokaa taas yksi hajosi. Nyt nää on dipattu toiselta puolta suklaaseen, laitettu strösseliä päälle ja vähän mietin, että uskaltaako toista puolta lähteä dippaan, kun tässäkin kävi niin, että yksi halkesi ja päätyi tonne suklaakattilaan, eli nää vähenee koko ajan. Nyt maistetaan tätä ihanuutta, tää valuutaa niin tuoretta. Sori, en laittanut suuhun kokonaan tai keksiä ahneutta, niin vaan siksi, että se mennäisi tippua tästä tikusta. Ja sehän olisi ollut turmio. Hirveä tuhertaminen oli näissä. Ja lisäskö nämä nyt sitten oreokeksin makua oleellisesti, niin ei. Että vähän niin kuin ne, tiedätkö, ne kakkutikkarit. Ihan hirveä homma ja puolet tuhoutuu prosessissa. Mutta hauskaa oli tehdä. Mä en kestä. Tytär on tehnyt näin ihanen pehmolelun koulussa itselleen. Sillä on tommonen irrotettava rusetti, että väriä voi vaihtaa välillä. Nyt mulla on jännittävä hetki. Meillä on käynyt ekaa kertaa ikinä miehen palkkaama siimoja. Nyt mennään katsoa, mitä se on saanut aikaan. Siis kylläpä täällä lattiat ihan kiiltää. Mulla on 3 erityistä ilonaihetta tänään. Eka on se, että mä pääsin tubettajana mukaan Tubeconiin. Löydät mut siellä todennäköisimmin Aikuisparkista, tuu moikkaamaan. Toinen iloaihe. 200 seuraajaa täynnä. Hei kiitos kultamussukat. Ihanaa. Ehkä joku juhlatanssin paikka. Mä aion tehdä joku spessun. Pitää vähän miettiä mikä se on. Saa muuten ehdottaa spessuaiheita tohon alle. Ja 3. juttu. Nyt alkoi loma ja huomenna mä lennän Pariisiin. Ja sä tuut mukaan. Mä aion kuvata sieltä videoa. Ja mähän lupasin, että jos 200 seuraajaa tulee täyteen, niin mä arvon 2 seuraajalle jotkut pikkutuliaiset. Eli nyt kannattaa pysyä matkassa. Tuliaisarvonta lähestyy. Huomaan, että nämä mun onnen aiheet alkaa toistumaan. Siellä se on taas kirjastoauto. Nyt voisin vaikka lainatakin oikein jotain, koska lomallahan ehtii lukea. Nyt mä oon todistettavasti Antti Holman kanssa kaupassa. Nyt enää viimeinen pankkiautomaatilla käyntiä. Sitten huomenna matkaan. Moikka!